Yeah.
Onko tämä päällä? Kiitetty olkoon hän, joka tulee Herran nimeen. Tervetuloa kokoontunut seurakunta ja Israelia rakastavat ystävät tähän riemujuhlaan. Lehtimajan juhla on juutalaisten vuoden iloisempia juhlia. Se on voiton juhla, koska se muistuttaa meitä siitä, että viime kädessä saamme kaiken Jumalalta. Hiljennymme rukoukseen. Rakas taivaallinen Isä, Jeesuksen nimessä me lähestymme sinua. Ylistämme sinua, kaikkivaltias pyhä Jumala, että meillä on mahdollisuus seistä juutalaisten rinnalla, rukoillen ja auttaen ja siunaten heitä. Isä, tahdomme siunata omaisuuskansasi Israelia, toivottaa rauhaa Jerusalemille, suuren kuninkaan kaupungille. Siunaa ja varjele Israelin kansaa erityisesti tänä vaikeana aikana. Ole heidän turvansa ja tukensa. Anna jokaisen juutalaisen, missä tahansa maailmassa hän elää, oppia tuntemaan Jeesus omana vapahtajanaan. Isä, kirkasta heille, että Jeesus on heidän Messiansa, turvansa, toivonsa, tulevaisuutensa ja elämän tarkoituksensa. Pyydämme, että juutalaiset saisivat täyttää sen suunnitelman ja kutsun, joka sinulla, taivaallinen Isä, on heidän elämäänsä varten. Estä antisemitismin nousu kaikkialla maailmassa. Anna rakkautta ja hyväksyntää juutalaisia kohtaan. Kiitos, Herra, että nostat esirukoilijoita rukoilemaan heidän puolestaan. Herra, anna myös työntekijöitä, jotka saavuttaisivat heidät evankeliumilla. Pyydämme juutalaisille vapautusta, pelosta, syrjinnästä, vainoista. Kiitos Jeesus, että varjelet heitä tämän sodan ja kaaoksen aikana. Kiitos Isä, että annat heille sisäistä paranemista sanasi kautta. Herra, anna pian lupauksesi toteutua, että juutalaiset voisivat olla siunaukseksi kaikille kansoille. Rukoilemme, että me kaikki suomalaiset voisimme saada Jumalalta armon siunata ja tehdä oma osuus Israel-työssä. Kiitos, että herätät esirukoilijoita. Anna suomalaisille rakkautta omaisuuskansaasi kohtaan, Isä Jeesuksen nimessä. Aamen. Ja Sirpa ja Antti Haataja jatkavat ylistyksellä. Olkaa hyvä. Jeesus tulee pian. Kuningas kaikkivaltias, hän saapuu takaisin. Anima ani, anima ani, ve emuna shelema. Peviat hammasia, ani animali. Anima ani, anima ani, ve emuna shelema. Peviat hammasia, ani animali. Masia, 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 ay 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 ay. Masia, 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 ay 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 ay. Masia, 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 ay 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 ay. Masia, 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 ay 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 ay. Ve'afan pishe itmamea, inkonsea, hakelo, ahakelo, pekomno sheavo. Ve'afan pishe itmamea, inkonsea, hakelo, ahakelo, pekomno sheavo. Sheavo, sheavo. Jeesus tulee.
tulee pian, kyllä tulee pian, tiedän hänen tulevan. Kuningas, kaikki valtias, hän saapuu takaisin. Jeesus tulee pian, kyllä tulee pian, tiedän hänen tulevan. Kuningas, kaikki valtias, hän saapuu takaisin. Messias, Messias, ai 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 ai. Messias, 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 ai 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 ai. Messias, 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 ai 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 ai. Messias, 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 ai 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 ai. Vaikka hänen tulo viipyy, uskon hänen tulevan, ja siksi minä häntä odotan. Ja vaikka hänen tulo viipyy, uskon hänen tulevan, ja siksi minä häntä odotan. Odotan, odotan. Messias. Jeesus Kristus on Messias. Israelin Jumala on seuraava laulun nimi ja tulkaa mukaan, niin kuin hienosti tulitte äskenkin. Me yhdessä ylistämme Israelin pyhää. Ihmettelen, kun ympärilläni kaikki muuttuu päivittäin. Rauha vetää, horjuttaa, mihin ihminen voi luottaa. Peruspylväät kaadettu on, perustus vahvin hyljätty on. Maailma huutaa vapahtajaa, aatteet ei meitä voi pelastaa. Israelin Jumala vapautti kansansa. Meren halki johdatti turvaan omansa. Israelin Jumala, sama on tänäänkin. Jeesus poika Jumalan hallitsee vieläkin. Ihmettelen, kun sisimmässäin pelko valtaa hetkittäin. Rauha en saa, kun katson mä vaan, mitä ympärilläin tapahtuu. Silloin nostaa katseni saan, ylös nousseeseen vapahtajaan. Hän on Herra muuttumaton, jolla valta ja voima vain on. Israelin Jumala vapautti kansansa. Meren halki johdatti turvaan omansa. Israelin Jumala, sama on tänäänkin. Jeesus poika Jumalan hallitsee vieläkin. Israelin Jumala vapautti kansansa. Synneistä voi vapauttaa Jeesus Kristus vaan. Israelin Jumala, sama on tänäänkin. Jeesus poika Jumalan hallitsee vieläkin. Aamen. Kiitoksia. Jesajan 40. luvussa sanotaan, lohduttakaa, lohduttakaa minun kansaani, sanoo teidän Jumalanne. Puhukaa suloisesti Jerusalemille ja julistakaa sille, että sen vaivan aika on päättynyt, että sen velka on sovitettu. Tänään olemme kokoontuneet siunaamaan Israelia ja juutalaista kansaa viettämällä yhdessä heidän kanssaan tätä lehtimäjäjuhlaa. Heillähän se lehtimäjäjuhla kestää
koko viikon ja meillä on tämä yksi kokonainen päivä. Sakarian kirjan 14. luvussa on kirjoitettu, mutta kaikki niiden pakanakansojen tähteet, jotka ovat hyökänneet Jerusalemia vastaan, käyvät vuosi vuodelta sinne ylös kumartain rukoilemaan kuningasta, Herraa ja viettämään lehtimajajuhlaa. Raamatun mukaan lehtimajajuhla on yksi kolmesta suuresta juhlasta, jolloin Israelin kansaa on kehoitettu tulemaan Herran eteen Jerusalemiin. Alun perin tämä juhla on muisto 40 erämaavaellusvuodesta, mutta se on myöskin sadonkorjuun riemujuhla, ilon ja ylistyksen aikaa. Lehtimajajuhlan aikana juutalaiset toivottavat myös ei-juutalaiset tervetulleeksi Jerusalemiin viettämään heidän kanssaan lehtimajajuhlaa. Tänä vuonna se ei ehkä ole mahdollista, koska nyt on nämä vaikeat ajat siellä. Meillä on myöskin täällä pieni sukka kunnioittamaan tätä meidän lehtimajajuhlaa tuolla musta katsottuna oikealla. Israelissa joka kotiin rakennetaan lehtimajajuhlan ajaksi sukka, joko pihalle tai parvekkeelle. Lehtimajan voi rakentaa ihan mistä tahansa. Lehtimajan katto on kuitenkin erikoinen, koska katto peitetään puiden lehvillä niin, että taivaan tähdet näkyvät sen lävitse yöllä. Jos mahdollista, niin perheet ruokailevat sukassa. Siellä voi myös nukkua. Miehet yleensä nukkuvat siellä. Nämä hatarat lehtimajat muistuttavat ihmisiä siitä, kuka Jumala on. Meidän tulee luottaa häneen. Ihmisen turva ei ole vankoissa seinissä ja ovien lukoissa. Turvamme on Jumalassa. No niin, ja tämä juhla jatkuu. Sitten Juhani Kuutti tulee meille puhumaan. Ole hyvä, Juhani. Shalom. Onpa mukava tavata teidät. Järjestäjät laittoivat ilmoituksen päivämäärä ja osoite, johon tulla. Järjestäjät ilmoitti, että haluamme kohdata teidät. Samoin Jahve, Israelin Jumala, on antanut päivämäärät ja osoitteen, jolloin hän haluaa kohdata jokaisen häneen uskovan. Jokaisen uskovan. 3. Mooses 23 kertoo, Jahve puhui Moosekselle, siis Jahve puhui Moosekselle, Mooses oli vastaanottaja, sanoi israelilaisille, nämä ovat Herran juhlaajat, kohtaamisen ajat, alkuteksti. Teidän on kuulutettava pyhät kokoukset, minun juhlani. Ne on Jahveen juhlia, jossa nyt myös olemme. Nämä minun juhlani ovat. 6 päivää tehtäköön työtä, mutta 7. päivänä on sapatti. Jahve on antanut meille lahjaksi 8 kohtaamisen tilannetta, sanotaan näin, tilannetta päivää. Ja aivan ensimmäinen tässä luettelossa on sapatti. Miksi sapatti? Sapatti on Raamatun mukaan ikuinen liitto. Tämä sapatti liittyy Jessuan sovitustyöhön. Uusi testamentti sanoo, Jessua on sapatin Herra. Miksi hän on sapatin Herra, hallitsija? Koska hän nousi ylös kuolleista.
Kuolema ei voinut pidättää häntä, sen takia hän on sapatin Herra. Ja tuo kolme Mooses jatkaa seitsemällä juhlaajalla. Nämä ovat Herran juhlaajat, pyhät kokoukset, jotka teidän on kuulutettava määräajallaan. Ja osoite, päivämäärä jo tuli, osoite on Jerusalem. Sinä olet tullut tähän juhlaan, niin olet nyt hengellisesti Jerusalemissa ja sinä olet kuuliainen ollut ja olet kun olet tullut. Ja kaikki loppu on nyt Jaaveen käsissä, kun hän on luvannut tulla kohtaamaan sinut. Niin kuuntele, ole herkkänä Herran suuntaan, kuinka hän kohtaa sinut. Ensimmäinen matka Jerusalemiin oli Peessa. Sanana tarkoittaa kuolema kulkee ohitse. Silloin oli tietyt uhrit vanhassa liitossa symboloimassa ainutkertaista messiasuhria. Messias uhrattiin Peessahina. Ja tämä Peessa tarkoittaa, sen sisältömerkitys on voitto kuolemasta. Kuolema on voitettu Jeesuan ainutkertaisella uhrilla. Pesahin aikaan liittyy myös happamaton leivän juhla. Hapan Raamatussa tarkoittaa syntiä. Nyt puhutaan happamattomasta leivästä. 2 Mooses 12. Pitäkää happamattoman leivän juhlaa, sillä juuri sinä päivänä minä vein teidän joukkonne pois Egyptistä, eli maailmasta. Päivä, jolloin sinä sait uskon lahjan. Sen tähden pitäkää tätä päivää ikuisena liittona. Johannes 6. Jeesua sanoi, minä olen elämän leipä, joka tulee minun tyköni, se ei koskaan ole nälkäinen. Elämän leipä on Raamatun sana. Syöthän useasti päivässä Raamatun sanaa. Raamatun sana on happamaton leipä, pilaantumaton leipä. Ensimmäinen korintolaisille 5. Puhdistakaa perusteellisesti pois vanha hapatus, että teistä tulisi uusi taikina, niin kuin te olettekin happamattomat, sillä onhan meidän Peessah-lampaamme Messias teurastettu. Viettäkäämme siis juhlaa ei vanhassa hapatuksessa, eli lihallisuudessa, eikä ilkeyden ja pahuuden hapatuksessa, vaan puhtauden ja totuuden happamattomuudessa. Pesahin liittyy myös ensihedelmän heilutus. Pesahin aikaan Israelissa niitetään, korjataan ohrasato. Ensimmäinen korintolaisille 3 kertoo, että te uskovat olette Jaaveen viljelysmaa. Eli Jaave haluaa kasvattaa sinussa jotakin. Jeesua kävi kuolleista ylösnouseiden esikoisena Appan luona. Ja osoittamassa, että nyt synti on sovitettu, puhdas ohran hedelmä on tarjottavissa ihmiskunnalle. Jeesua symboloi tätä ohralyydettä, jota heilutettiin. Hän on se aito ohralyyde, joka kävi isän luona. Nyt on tämä puhdas ohra annettavissa ruuaksi hänen kansalleen. Jeesuan ylösnousemus voimassa, armon voimassa on mahdollista, apostolien teot 10. Jeesuasta kaikki profeetat todistavat, että jokainen, joka uskoo häneen, saa synnit anteeksi hänen nimensä kautta. Tämä on lahja vanhurskautta, tämä on ohraa. Hän haluaa, Jaave haluaa, että sinussa kasvaa ohra pelto runsaana. Toinen korintolaisille 9. Adonai antaa siemenen ja leivän ruuaksi ja kasvattaa teidän vanhurskautenne hedelmä. Lahjavanhurskaus. Nyt tämän lahjavanhurskauden tulee kasvaa hedelmää. Jesaja 32. Vanhurskauden hedelmä on rauha, sen vaikutus levollisuus ja turvallinen luottamus iankaikkisesti. Lahjavanhurskaus
tahtoo kasvaa sinussa, totta kai minussakin, tätä. Efesolaisille 5. Kaikkinainen hyvyys ja vanhurskaus ja totuus on valon hedelmä. Filippiläisille 1. Teidän rakkautenne tulisi yhä runsaammaksi tiedossa ja kaikessa käsittämisessä, voidaksenne tutkia, mikä paras on, että te Messiaan päivään saakka olisitte puhtaat, ettekä kenellekään loukkaukseksi, täynnä vanhurskauden hedelmää, jonka Jeesua Messias saa aikaan Jaave kunniaksi ja ylistykseksi. Sinä olet ohrapelto. Pessahin päätyttyä Jaave määräsi aikavälin, ja tämän aikavälin seuraavaan hänen kohtaamiseensa on tarkoitus, että tämä vanhurskauden hedelmä kasvaa ja kypsyy. Tämä aikaväli on 7 viikkoa plus 1 päivä. 7 numerologiassa kuvaa Jaaveen persoonan täydellisyyttä. Ja 7 plus 1 on 8, 8 kuvaa uuden alkua. Sinä olet saanut uskon lahjan, niin sinä odotat, että vielä tulee jotakin uutta ylitsevuotavaista Jaavelta. Ja koko ajan samalla saat kasvaa. Tahdot kasvaa. Sitten seuraa toinen matka Jerusalemiin noiden viikkojen jälkeen. Tulee Savuot ja sen nimi onkin viikkojuhla, perustuen noihin viikkoihin. Ja tällöin leikataan vehnäsato. Vehnäjauho on valkoista, se on vanhurskauden väri. Ja vehnäjauho on se muotoutuu helposti, kun sitä vähän tökkii. Tämä kuvaa Jeesuan persoonan olemusta, täydellistä puhtautta. Ja sitä kohti me saamme koko tämän elämämme ajan kasvaa. Ja Jaave odottaa, että kasvamme. Tämä on Jeesuan lahja vanhurskauteen kasvamista kohti sitä morsiuspukua, josta Raamattu paljon puhuu. Että morsiamen puku olisi rypytön, tahraton, puhtaan valkoinen. Kaikki työkalut on Jaaveen lahjoittama meille. Kunhan olemme kuuliaisia, niin kuin olemme tänään kuuliaisesti tulleet hänen läsnäolonsa, hänen juhlapäiväänsä. Tuolle Pesahista Savuotiin aikaväli voidaan laskea myös toisella tapaa. 7 viikkoa, 1 viikko, 7 päivää, 7 × 7 on 49, ja Jaave määräsi jälleen siihen sen 1 päivän. Tulemme lukuun 50, joka Raamatussa on riemuvuosi. Silloin orjat päästettiin vapaaksi ilman ehtoja. Samoin sinulle minulle uskovina tämä kertoo siitä, että Jaave haluaa vapauttaa meidät synnin orjuudesta. Ja tämä toimii niin, että Pesahina me saimme aseman Jumalan edessä, että olemme vapaat 100-prosenttisesti synnistä, kun Jaave isä katsoo meitä. Mutta lihallisuus meissä tämän elämän ajan, se tuossa roikkuu ikävä kyllä, niin meidän vaelluksemme tila ei ole 100-prosenttisen puhdasta. Ja siksi Jaave on antanut näissä juhlissa kaiken sen, että sen lihallisuus menisi kuolioon, alkutekstin sana nekroosi, kuollut, joka roikkuu mukana, mutta se ei hallitse eikä vallitse meitä. Ei nekroottinen kuoliossa oleva isovarvas hallitse meitä, kuvakielellä kerrottuna. Ja Savuotista seuraavaan juhlaan oleva aika. Peruutan vähän sen. Mitä merkittävää Savuotina tapahtui? Jaave laski pyhyyden henkensä aivan uudella erikoisella tavalla.
Pyhyyden henki kuvaa puhdistavaa tulta ja voimaa, Jaaveen voimaa. Savotin jälkeinen aika on tarkoitettu, että pyhyyden henki, joka on Jaaveen oma henki, jatkaa meissä työtään. Ja se työn lopputulos paljastuu seuraavassa juhlassa. Eli kun kolmannen kerran vuoden aikana menemme Jerusalemiin, niin on tapahtunut ja tapahtumassa seuraavaa. Pyhyyden hengen voimassa uskova kasvaa uskollisuuteen ja kuuliaisuuteen. 1 Johannes 9. Jos me tunnustamme syntimme, on hän uskollinen ja vanhurskas, niin että hän antaa meille synnit anteeksi. Tämä on Pessahin sanoma. Mutta sama Raamatun jae jatkaa. Ja puhdistaa meidät kaikesta vääryydestä. Tämä on se pyhitysprosessi savuotin eli viikkojuhlan jälkeen, pyhyyden hengen voimassa. Kaikki on ilmoitettu Uudessa testamentissa. Kolmas matka Jerusalemiin alkaa pasunansoiton juhlalla. Syksyllä on kolme juhlaa myös. Pasunansoiton juhla kuvaa Jaaveen äänen kutsua hänen läsnäolonsa, jossa uskovan todellinen tila paljastuu. Pasuna paljastaa lihalliset teot, varoittaa eksytyksistä ja muistuttaa Jaaveen tulevasta tuomiosta. Se panee uskovan herkälle paikalle jälleen kerran. Pasunansoiton juhlan jälkeen tulee Jom Kippur. Siellä vanhan liiton uhrina oli punaruskea hieho, joka symboloi Jessua uhria jälleen kerran. Punaruskean hiehon merkitys on se, että sen hiehon väri alkutekstissä on Adamaa, joka on sama sana kuin Aadam, tai samaa sana perhettä. Aadam tehtiin savesta. Ja niinpä, kun nämä asiat yhdistetään, niin tämä uhri kuvaa sitä, että Jeesuassa meillä on mahdollisuus voittaa syntinen käyttäytyminen pyhden hengen voimassa. Tämä on Jeesua uhrin toinen merkitys. Synnit on voitettu konkreettisesti arkielämässä hänen uhrinsa ylösnousemusvoimassa. Kompasteluja ja lipsahduksia ikävä kyllä tulee, koska sen kuoliossa oleva lihamessa potkii, vaikka ei saa vallita. Mutta meidän tilamme, käyttäytymisemme, elämämme tila arjessa tulee muuttua. Nämä juhlat kertoo tästä prosessista. Kolossalaisille 3. Kuolettakaa maalliset jäsenenne. Haureus, saastaisuus, kiihko, paha himo ja ahneus, joka on epäjumalan palvelusta. Se syntinen käytös, mitä meillä putkatelee esiin, epäjumalat riemuitsee, se on epäjumalan palvelemista. Ja tulee palvella vain yhtä Jaave Israelin Jumalaa. Kolossalaisille jatkaa. Älkää puhuko valhetta toisistanne, te jotka olette riisuneet pois vanhan ihmisen tekoinensa. Pukeutukaa uuteen, joka uudistuu tietoon luojansa kuvan mukaan, siihen puhtaaseen vanhurskauden vaatteeseen. Sitten tulee juhlista viimeinen 7., jossa me nyt olemme. Lehtimäen juhlan keskiö, fokus, se kliimaksi, mihin Jaave katsoo, on se, että kun hän on kaiken tehnyt, niin olemmeko nöyrtyneet hänen edessään niin, että meissä kasvaa pyhyyden hengen hedelmä. Pyhyyden hengen hedelmä on eri asia kuin armolahjat, ei pidä sekoittaa. Hengen hedelmä on Yljän morsiammen kaunistus.
runsas hedelmäiseen uskovaan Jessua mielistyy. Tällaisen morsiamen ylkä haluaa. Sukkot on näiden hedelmien poimimisen aika. Jaave on tullut tarkastamaan, onko hedelmä jo kypsä hänen kunniakseen. Kaiken tämän Jaave on tehnyt valmiiksi pojassaan Jessuassa, joka on isän hedelmä meille annettu. Jessua syntyi lehtimajan juhlan aikana ja myös ympäri leikattiin. Hän on ensi hedelmä. Me tässä samalla vietämme Jessuan syntymäpäivää. Hän syntyi ihmiseksi lehtimajan juhlan aikana. Siinä on Raamatusta tarkat kriteerit olemassa, kun vaan silmät aukeaa sen sieltä katsomaan. Jessuassa pysyen meissäkin pysyy sydämen ympärileikkaus. Näin tiivistetyssä toivottavasti tulee vilahdus siitä, että huomaisit, että Jessua on kaiken juhlien sisältömerkitys. Siksi Jaave kutsuu sinut kohtaamaan hänet oikeaan aikaan, oikeassa osoitteessa, koko vuoden ajan. Nämä on meidän uskovien juhlat. Ylistetty olkoon Jaave Elohim. Aamen. Salmi 46. Jumala on meidän turvamme ja väkevyytemme. Apumme hädässä aivan vahva. Jumala on meidän turvamme ja väkevyytemme. Apumme hädässä aivan vahvaan. Sen tähden emme pelkää, vaikka maa järkkyisi ja vuoret meren pohjaan vajoaisivat. Vaikka se veden pauhaisivat ja kuohuisivat ja vuoret vapisisivat sen raivostaat. Virta lähteinensä ilahuttaa Jumalan kaupungin. Korkeimman pyhät asunnot. Jumala on sen keskellä, ei se horju. Jumala auttaa sitä jo aamun koitaessa. Pakanat pauhaavat, valtakunnat horjuvat, kun hän ylisee huojumaan. Herra Sebaot on meidän kansamme. Jakobin Jumala on meidän linnamme. Tulkaa ja katsokaa Herran töitä. Hänen, joka tekee hämmästyttäviä tekoja maan päällä. Hän sonnettaa sodat maan ääriin saakka. Hän särkee jousen, taitaa keihään, polttaa sotavaunut tulessaan. Herätkää ja tietäkää, että minä olen Jumala, korkea kansojen keskellä. Korkea maan päällä, Herra Sebaot on meidän kanssamme. Jakobin Jumala
on meidän linnamme. Tuossa laulussa laulettiin, kuinka Jumala tekee hämmästyttäviä tekoja. Israelin Jumala ei ole muuttunut, hän varjelee kansansa ja niitä, jotka ymmärtävät luottaa häneen ja pyytää häneltä apua. Tässä on joku nuori sotilas kertoo, miten Jumala on ihmeellisesti varjellut ja pelastanut kuolemalta. Hän sanoo, jos jollakin meistä on tähän mennessä ollut pieni usko Jumalaan, niin nyt se on kyllä iso. He pyytävät jatkuvaa esirukousta, koska toimivat niin vaarallisissa olosuhteissa. Muistetaan rukoilla heidän puolestaan ja myöskin niiden panttivankien puolesta, joita vielä ei ole saatu vapautettua. Nyt Pesora, tanssiryhmä. Pesora tarkoittaa ilosanomaa. Esittää meille Seha Elohim, katso Jumalan karitsa, joka ottaa pois maailman synnin. Johannes 1.29. Ole armollinen meille lunastajamme ja Herramme, Jumalan poika, meidän Messiamme. Jeesus, kumarrumme sinun edessäsi ja palvomme sinua. Olkaa hyvät.
En aio nyt tässä hetkessä tansahdella, mutta täytyy sanoa, että kehollinen ylistys. Eilen kuulin tämmöisen sanan, kehollinen Jumalan palvonta, niin eikö se ole aika kaunista? Ja tämmöinen iloryhmä, kattokaapa miten he hymyilee, että näen, mä näen täältä älyttömän hyvät hymyt ja sitä kannattaa viljellä. Saatko sen meidän paastojan rukouskuvan sinne taustalle? Minun nimi on Markku Tuppurainen ja olen tämän seurakunnan johtava pastori vielä vajaan vuoden. Ja meillä on ollut nyt 1,5 vuotta sellainen rukous- ja paastojakso, tutkimusjakso. Olemme vanhemmistona seurakuntana käyneet läpi, mihin tulevaisuudessa tähtäämme. Se ihminen on vanha, joka katselee vaan taaksepäin. Se on nuori iästä huolimatta, joka katselee eteenpäin. Halleluja. Ja sen takia olemme tälläkin viikolla olleet paastossa ja rukouksessa. Ja uskokaa tai älkää, tämä taitaa olla tällä viikolla, olisiko joku 15 kokous täällä meillä. Meillä oli paasto ja rukous, tämmöinen King of Kings rukous, pohjoismainen rukouskonferenssi, joka on Suomessa, Ruotsissa, Norjassa, Tanskassa ja Islannissa. Ja kuka tietää, mitä yhteistä näillä mailla on? Jotakin älyttömän kaunista. Lippu ja lipussa ja ristissä armojulistus, eli yhdessä rukoilemme ja teemme työtä. Tämä oli yksi näistä asioista ja sitten toinen asia, joka tuolta nousee voimakkaasti tässä meidän listassa, joka tuolla takana toivottavasti on. Onko siellä joku lista takana? No ihan hyvä. Siellä näette ne rukousaiheet, niin nostan sieltä vaan tämän lehtimajajuhlan, jonka haluamme avata myöskin. Meillä on äärettömän hyvä Israel-työryhmä seurakunnassa. Nostiko kaikki ylös, jotka olette seurakunnan Israel-työssä jollakin tavalla mukana? On teitä enempi. Osa on ujoja. Joo, tuolla. No niin. Mutta meillä on äärettömän hyvä Israel-työryhmä ja Israel-kokoukset ja Jyrki Isohella on sitä johtanut ja tätä haluamme myöskin tuoda, että me seisomme Israelin rinnalla, haluamme seistä ja rohkeasti laitamme tällaisia plakaatteja, jotka tänäkään päivänä eivät ole ihan itsestään selviä, mutta me tiedämme, että se on Jumalan valinta ja Jumalan rakkaus. Sitten tuolla seuraavana on tuollainen kuin iltakonferenssi ja se koskee kaikkia meidän nuoria. Tänne tulee 500-600 nuorta iltakonferenssiin ja se on äärettömän suuri tapahtuma ja moni-ilmeinen tapahtuma ja nuoret sitä kautta ovat väkevällä ja voimallisella tavalla viemässä evankeliumia eteenpäin. Ja sitten viimeisenä tällä listalla on kaksi asiaa, joulukävely. Koko tämä kirkko muutetaan jouluevankeliumiksi ja sen verran teille, jotka ette ole koskaan käyneet tuolta kuin aikakoneesta, noin 1000-1500 oppilasta. Tuo on kuin bussiasema tuo meidän piha. Siellä 4-5 bussia pyörii koko Seinäjokeen ja hakee koululaisia ja muita. Ja he lähtevät aikakoneen kautta kiertämään jouluevankeliumia ja tulevat sinne Herodeksen palatsille ja käyvät pasareissa ja näkevät monia asioita. Tulevat tuonne paimenten kedolle, jossa on oikeat lampaat, oikeat eläimet ja sitä kautta lapset saavat myöskin ihan sellaisen ainutlaatuisen kokemuksen ja sali muuttuu sitten myöskin Betlehemiksi ja tässä on tällä kohtaa suunnilleen on ja usein meillä on ollut ihan elävä vauva ja se on jotakin sellaista, joka jättää lähtemättömän jäljen ja tuolta kautta sitten pois. Niin muistakaa rukouksi. Ruotsalaiset, norjalaiset, tanskalaiset sanoo, ei mitään asiaa kouluihin, ei mitään asiaa kouluihin. Meillä on ainutlaatuinen tilaisuus, me saadaan koulutyötä tehdä. Ja sitten on tuo Joulun sankari musikaali, joka on myöskin spektaakkeli. Siinä on ainakin Terhi Grön mukana vahvasti. Nousitko Terhi ylös? Nousin nyt vähän. No. Me tarvitsemme luovaa voimaa, luovaa voitelua ja sen takia on hyvä, että vähän nostamme näitä esiin. Mutta seuraava laulu aikana. Katso vieruskaveria. Sano, että nyt on meidän vuoro. Nyt on minun vuoroni loistaa. Halleluja. Miten moni kokee, että on saanut Jumalalta jotakin? Ja tiedättekö, Raamattu sanoo meille yksinkertaisesti, lahjaksi olette saaneet ja... Eli se työ, mitä teemme tässä seurakunnassa, noin 1400-1500 ihmistä käy viikoittain tässä temppelissä, niin
Olet tukemassa sitä työtä, olet tukemassa sitä työtä, mitä teemme Israeliin, teemme lähetyskentille, teemme meidän omien nuortemme parissa. Ja tämä vapaaehtoinen uhrilahja tehdään kolmella väylällä, kun osa jo ajattelee, että voi että, kun minulla ei ole käteistä. Ei huolta. Tuolta tulee uhrikopat, mutta sitten meillä on näissä, ainakin tässä minusta katsoen vasemmalla tulee maksupääte. Ja sitten on vielä MobilePay-numero, jonka kautta voit antaa lahjasi ja uhrisi. Ja tämä on jotain sellaista, joka kannattaa aina muistaa, että Jumala on antanut meille sitä varten, että voisimme siitä hyvästä antaa palasen eteenpäin. Tämän tilaisuuden jälkeen on ruokailu tuolla minusta katsoen oikealla ja siellä on sellainen kuin vapaaehtoinen maksu. Mitä merkitsee sinulle vapaaehtoinen maksu? Ei tarvitse yhtään miettiä, miten paljon laittaa. Voi laittaa ihan vapaaehtoisesti enemmän kuin kukaan, koska sä meet johonkin ravintolaan, sä annat ravintoloitsijalle 10 tuosta vaan, mutta Jumalan valtakunnan työhön, niin ajattele, sä oot vapaaehtoisesti antaa vaikka 100. Että tämmöinen vapaaehtoinen uhrilahja on siellä sitten odottamassa, mutta nyt musiikilla eteenpäin ja annetaan sitten ohjelman soljua. Meillä on vielä paljon nähtävää ja kuultavaa. Seuraavaksi psalmi 66. Sieltä löytyy hyvät raamatun paikat, mitkä ovat ajankohtaisia, varsinkin kun ajatellaan Israelia. Ja en halua viivästyttää tätä, kun äsken tuli, että rukoillaan Israelin puolesta, niin ennen tätä psalmia, niin kiitos rakas Jeesus, että sinä näit Herra kanssasi Israelin ja näit ne panttivangit ja kaikki, jotka siellä kärsii tämän sodan keskellä, Herra. Israelin varjelija ei torku eikä nuku. Kiitos Jeesus. Sillä sinä Jumala olet koetellut meitä, olet sulattanut meitä niin kuin hopea sulatetaan. Sinä veit meidät verkkoon, panit kuorman meidän lanteillemme. Sinä annoit ihmisten ajaa päämme päällitse. Me jouduimme tuleen ja veteen, mutta sinä veit meidät yltäkylläisyyteen. Kiitetty olkoon Jumala, joka ei hyljännyt minun rukoustani, eikä ottanut minulta pois armoansa. Sillä sinä Jumala olet koetellut meitä, olet sulattanut meitä, niin kuin hopea sulatetaan. Sinä veit meidät verkkoon, panit kuorman meidän lanteellemme. Sinä annoit ihmisten ajan päämme päällitse. Me jouduimme tuleen ja veteen, mutta sinä veit meidät yltäkylläisyyteen. Kiitetty olkoon Jumala, joka ei hyljännyt minun rukoustani, eikä ottanut minulta pois armoansa. Kiitetty olkoon Jumala, joka ei minun rukoustani, eikä ottanut minulta pois armoansa.
Nämä laulut on Sirpa Haatajan sanotuksia. Oliko tämäkin? Sanotukset oli näissä kahdessa raamatussa, mutta säveltäjä osassa omia sanoja. No niin, kiitos. Nyt on sitten tällainen mukava joululahja. Eli Jyrkin vaimo on suunnitellut tämmöiset hienot kalenterit, jossa on nämä juutalaiset juhlat ja myöskin suomalaiset juhlat. Eli sitä saa tilata näillä blanketeilla ja se on edullinen 15 €, ja te voitte koko vuoden seurata näitä, myöskin näitä juutalaisia juhlia. Eli tässä on tämmöinen ennakkotilauslomake, että niitä voidaan sitten tilata teidän tarpeiden mukaan. Ja annetaan Jyrki Isohellalle vuoro. Ole hyvä. No niin, shalom. Annaan se vähän. Ei saatu nyt toimimaan PowerPointia, joten ette näe näitä tekstejä, mutta koitan selvästi tuoda kaikki teille niin, että asia tulee hyvin esiin. Juhani Kuutti tässä kävi hienosti läpi näitä Raamatun juhlia Lehtimajan juhlaan saakka, ja mä jatkan sitten siitä eteenpäin. Eli kerron tästä tämän viikon tärkeimmästä juhlasta Israelissa, eli Lehtimajan juhlasta Sukotista. Tuossa juontaja sanoi, että meillä on sukka täällä. Tietenkin meillä on sukat jalassa, mutta Israelissa suka on nimenomaan tuo lehtimaja. Suomessakin on joissakin kodeissa, tiedän aikoinaan, rakennettu lehtimajoja. Niitä on tehty syreenistä, muun muassa istutettu tämmöisiä lehtimajoja. 3 Mooses 23, jakeet 1-2 sanotaan. Herra puhui Moosekselle sanoen, puhu israelilaisille ja sano heille, Herran juhla-ajat, minkä Juhani otti jo tässä, joiksi teidän on kuulutettava pyhät kokoukset, minun juhla-aikani ovat nämä. Tässä käytetään hebreassa sanaa moadim, joka tarkoittaa nimenomaan Jumalan kohtaamisen aikaa. Eli kaikki nämä Raamatun juhlat, 7 juhlaa plus sitten sapatti, on tarkoitettu Jumalan kohtaamista varten. Tämän viikkojuhla eli sapatin lisäksi olisi 7 juhlaa, ja pääsiäinen, helluntai ja lehtimaja juhla oli näistä ne tärkeimmät, niin kuin me kuultiinkin jo. Israelin juhlilla oli kahtalainen merkitys. Toisaalta ne oli aikoja, jolloin kansan piti etsiä Jumalaa, eli tuo moadim-sana tulee siitä. Ja niiden kautta Jumala halusi puhua omalle kansallensa. Toisaalta taas nämä juhlat viittaa Israelin historian tuleviin tapahtumiin. Vaikka ne on monet jo meidän päivinä tapahtuneita historiallisia tosiasioita, niin niillä on merkitys myöskin meille ja ihan tulevaisuuteen saakka. Kevään juhlat viittaa kaikki jo toteutuneisiin asioihin. Eli pääsiäinen, Pesa, mistä Juhani tässä mainitti, silloinhan tapahtui tämä uhrikaritsojen teurastus ja yhteysateria myöskin. Uuden liiton puolella me tiedetään, että se viittaa Messiaan surmaan, joka tapahtui silloin pääsiäisenä koko ihmiskunnan syntien edestä. Ja myöskin Seder-aterian maljat viittaa kansan tuleviin vaiheisiin. Siellä Seder-aterialla, te olette varmaan monet olleet siellä. Kuinka moni on ollut mukana, kun meillä on järjestetty täällä? Ehkä kolmasosa ainakin. Ensi vuonna pääsiäisenä pistäkää korvan taakse, täällä on hienot juhlat tulossa. Seder-aterialla on 4 maljaa, joissa ensimmäinen, täällä Raamatun tekstissä sanotaan, sen sisältö on vien teidät pois sorron alta. Eli Israelin kansalle luvattiin siellä Egyptistä, vien teidät pois sorron alta. Toisen maljan merkitys oli vapautan teidät orjuudesta. 3. malja, sen sisältö oli, minä pelastan teidät.
Ja neljännen maljan sisältö oli johdatan teidät siihen maahan. Eli toinen Mooses, 6. luku, sieltä jakeet 6-7, näitä käsitellään. Pääsiäisen jälkeinen sunnuntai, mistä Juhani puhui, oli tämä uutislyhteen juhla Omer. Silloin Jeesus, Jeshua hebreaksi, tämä on muuten hieno nimi tämä hebreaksi, Jeshua, se tarkoittaa pelastaja. Kun juutalainen lukee vanhaa testamenttia, hänellä tulee vastaan tekstiä, minä lähetän teille pelastajan. Ai se, Jeshua tarkoitti samaa asiaa, lähetän teille Jeesuksen. Jeshua nousi kuolleiden ylösnousemuksen esikoisena, apostolien teot 26 lukuja ja 23. Helluntai, eli savuot, sadonkorjuujuhla, silloinhan oli seurakunnan syntymä Uuden liiton puolella. Ja tuo helluntai-sana, sehän viittaa tuo 50 oikeastaan Pentecost. Englanninkielisessä maailmassa helluntailaisia kutsutaan pentekosteiksi tai pentekostalisteiksi. Ensimmäinen helluntai silloin Siinain vuoren juurella, muistatte Raamatusta, siellä 3000 henkilöä sai surmansa, koska he eivät halunneet sitoutua siihen liittoon, jonka Jumala heille tarjosi. Mutta Uuden liiton puolella, kun Jumala lähetti pyhän henkensä maan päälle ensimmäisenä helluntaipäivänä, 3000 henkiä pelastui. Mielenkiintoista oli, että heidät kastettiin kohta. Siinä oli vahva käsivarsi niillä kastajilla, 3000 kastajia. Onko joku kokeillut kastaa? Olet ollut kastamassa jotain henkilöä. Kyllä täällä muutama käsi nousee, mutta ajatelkaa 3000 henkilöä. Siinä oli melkoiset jonot kastealtaalle. No, syksyjuhlat viittaa vielä edessäpäin oleviin asioihin. Lehtimäen juhlaa edelti Jom Terua, josta Juhanikin mainitsi, eli Pasuunan soiton juhla. Täällä kuultiin, kuinka Markku puhalsi hienosti sofar torveen. Ne on tuollaista kauriin sarvesta tai oinaan sarvesta tehtyjä sofareja. Tuolla Lehtimäjän sisällä näette, siellä on parikin sofar torvea tällä hetkellä. Tuon Pasuunan soiton juhlan aikana on myöskin Israelissa Rosh Hashanah, eli uusi vuosi, uuden vuoden juhla, mutta Raamatussa se piti olla keväällä ennen pääsiäistä. Kun Israel joutui pakkosiirtolaisuuteen sinne Babyloniin, niin Babylonissa oli uuden vuoden juhla syksyllä. Ja juutalaiset omaksui sen babylonialaisen uuden vuoden ajan ja yhdisti sen tähän Pasuunansoiton juhlaan. Tänä päivänä Israelissa hyvin harvat ymmärtää edes sitä, että varsinaisesti siinä kuuluu olla tämä Yom Teruah, Pasuunansoiton juhla. Uusi vuosi on väärällä paikalla. Seurakunnan ylösnousemus tapahtuu Raamatun mukaan, 1. Korinttolaiskirja 15.52, Jumalan Pasuunan kuuluessa. Se tulee myöskin 1. Tessalonikalaiskirja, sama asia esiin. Jotkut on ollut sitä mieltä, että kun siellä temppelivuoren juurella itkumuuriksi kutsutulla paikalla puhalletaan aina pasuunansoiton juhlan aikana 100 kertaa pasuunaan, että se 100. pasuuna olisi se viimeinen pasuuna. Mutta Raamattu ei kyllä näin sano. Nimittäin siellä puhaltaa ihmiset pasuunoihin. Raamatussa sanotaan, että Jumalan pasuunan kuuluessa temmataan uskovat. Tuo pasuuna ei myöskään voi olla vihan ajan 7. pasuuna, nimittäin se ei ole viimeinen. Sen jälkeen on vielä yksi pasuuna, sanotaan, että puhalletaan vielä kerran suureen pasuuna ja kootaan kaikki jäljelle jääneet maan 4 kulmalta. Sen sijaan tuo pasuuna on todennäköisimmin jälkimmäinen pasuuna. Kreikan kielessä eskatos-sana tarkoittaa myöskin sekä viimeistä että jälkimmäistä. Ja 4. Mooses 10. luku, sieltä jakeet 1-4, kerrotaan, kun Israelin kansa oli tulossa Egyptistä. Siellä erämaassa heidän piti valmistaa temppeliä varten erilaisia esineitä, ja yhdet esineet oli hopeisia torvia. Ja näihin torviin piti puhaltaa. Kun ensimmäiseen torveen puhallettiin, se tarkoitti sitä, että kansanjohtajien piti tulla sinne ilmestysmajan eteen. Mutta jos jälkimmäiseen
eskatos, jälkimmäinen, puhallettiin, niin koko kansan piti loppujenkin tulla koolle. Ja ymmärrän näin, niin kun juutalaiset lukee Raamattua, heidän pitää löytää se vanhan liiton puolelta sama teksti. Ja ymmärrän näin, että tämä on se paikka, jossa kerrotaan, ensin temmataan ne, jotka ovat uskossa kuolleet, ja sen jälkeen meidät, jotka olemme jääneet tänne, temmataan heidän kanssaan ylös pilviin Herraa vastaan. Tämä Jom Teruah, eli pasunansoiton juhla, käynnistää myöskin 10 päivän katumusajan, josta Juhanikin mainitsi. Ylöstempauksen jälkeen evankeliumin julistaminen tapahtuu Israelin messiaanien seurakunnan kautta. Seurakunta on täältä pois, mutta evankeliumin työ ei ole loppu. Pyhä Henki ei poistu maan päältä, koska Raamattu sanoo, että tulee niin suuri joukko ihmisiä uskoon näiden 144 000 työn kautta, että kukaan ei voi sitä lukea. Aapeli Saarisalo jossain kirjassaan ihmetteli, että miten voi Mooseksen uskossa olevat juutalaiset tuoda Jeesuksen luo niin paljon ihmisiä, että kukaan ei voi lukea enemmän 3,5 vuoden aikana, kun seurakunta on tehnyt 2000 vuodessa. Mutta ei Raamattu sano, että ne on vanhan liiton uskovia, vaan he on uudesti syntyneitä messiaanisia juutalaisia, jotka tämän työn tulee tekemään. 144 000 heistä käytetään myöskin nimeä ilmestyskirjassa poikalapsi. Ja Miikan kirjan 5. luvussa sanotaan, että tämän poikalapsen syntymä saa aikaan myöskin pohjoisen Israelin jälkeläisten paluun takaisin Israeliin. Tämän jälkeen koittaa tuo suuri sovituspäivä, eli Jom Kippur, 3 Mooses taas ja 23 luvussa, jossa nämä juhlat luetellaan. Ylimmäinen pappi sai kerran vuodessa mennä temppeliin ja uhrata kansan puolesta, mutta hänkin oli syntinen. Hänen piti ensin uhrata omien syntiensä puolesta, vasta sen jälkeen hän sai mennä sinne kaikkein pyhimpään karitsan verta mukanansa, 3 Mooses 16 luku. Meidän sovittaja on kuitenkin meidän ylimmäinen pappi, eli Jeesus. Hän meni sinne ilmestysmajaa, joka on taivaassa mukanaan omaa viatonta vertansa. Ja se veri riittää minun ja sinun syntien sovitukseen, jos vain otamme sen vastaan, hyväksymme Jeesuksen uhrin. Joskus se voi mennä viime tippaan meillä ihmisellä, odotetaan, niin kuin mäkin muistan nuorena sanoa, että sitten kun mä oon vanha ja on keinutuolissa siellä, mä voin sitten varmaan semmoisen ratkaisun tehdä ja tulla uskoon. Ja ajattelin, että se on mun omassa kädessä, mutta Jumalalla oli ihan toisenlainen suunnitelma. Joudumme auto-onnettomuuteen ja sen seurauksena ymmärsimme, että me oltaisiin voitu kuolla tässä tilanteessa. Ei sitä välttämättä vanhaksi eletä. Ja on ollut joitain kertoja sairaalassa vuoteen äärellä, jolloin ihminen on halunnut tehdä siinä viimeisinä hetkinään uskon ratkaisu vielä ennen kuolemaa, mutta ei kannata odottaa siihen asti. Parempi tarttua nyt, kun on vielä pelastuksen päivä. Tänään kannattaa tehdä se ratkaisu. Lehtimajan juhlan aikana jokaisena päivänä temppelissä uhrattiin kiitosuhreja Herralle. Tämä on siis kiitos ilojuhla. Se kertoi kansalle, että he ovat päässeet vapaaksi orjuudesta. Meillähän Lehtimajan juhla kertoo sitä tulevasta rauhan ja onnen ajasta, eli saamme vapautua lopullisesti synnin orjuudesta. Vielä me ollaan matkalla, mutta jos me riiputaan kiinni Jeesuksessa, niin me päästään voittajana perille. Lehtimäen juhla kertoo myöskin 1000-vuotisesta valtakunnasta, jossa Messias tulee hallitsemaan kuninkaana Jerusalemista käsin koko maailmaa. Hallinta ei siis tapahdu New Yorkissa eikä Lontoossa, ei Haagista käsinkään, vaan Jerusalem on maailman pääkaupunki silloin. Jeesus tulee silloin täyttämään kaikki meidän tarpeet. Tuo sukka-sana on aika mielenkiintoinen kyllä. Se oikeastaan Lehtimäen juhlaa, se kutsutaan nimellä Sukkot, eli se on monikko muotoinen. Israelissa sitä vietetään syys-lokakuussa, niin kuin mekin nyt tällä hetkellä. Ja siihen liittyy tuo 8. päivä, josta Juhanikin mainitsi, joka on sapatti. Juhla siis alkaa sapattina ja päättyy seuraavan sapatin jälkeen, 3 Mooses 23 luku kertoo.
Suomessa on aikoinaan vietetty Kekri-nimistä juhlaa. Onko joku ollut juhlimassa Kekriä joskus? Ei näkynyt yhtään kättä. Kekri-juhla on nyt uudelleen viritelty jossain päin Suomea, mutta Kekri oli ihan tarkka kopio israelilaista lehtimäen juhlasta. Sitä vietettiin syksyllä ja aiemmin Suomessa vuosi vaihtui syksyllä, niin kuin Israelissa. Eli tämä väärä aika, joka Israelissa vuoden vaihtumiselle, niin se on ollut Suomessakin aikoinaan. Suomen Kekri oli 8 päivän pituinen. Siinä uhrattiin vuodenikäinen karitsa ja juhla aloitettiin puhaltamalla lehmän sarveen. Täällä ei noita oikein oinaita välttämättä löytynyt silloin, eikä kauriitakaan. Israelissa lehmän sarvi ei ole kosher, siihen ei voinut puhaltaa, mutta täällä suomalaiset puhalsi kuitenkin lehmän sarvesta tehtyyn torveen. No mikä on lehtimajajuhlan tarkoitus? No yksi oli tietenkin se, että silloin kiitetään Jumalaa kaikesta siitä siunauksesta, mitä hän on antanut vuoden aikana. Tietenkin maanviljelijät kiittää elonkorjuusta, mitä on saatu kasaan, mutta tietenkin jokainen meistä, me voimme kiittää Jumalaa siitä kaikesta hyvästä, mitä hän on meille antanut. Itse asiassa meillä ei mitään ole, mitä ei Herra on meille antanut. Kaikki meidän omaisuutemme ja kaikki, mitä meillä on, on Jumalalta tullutta. Se on myöskin muistojuhla Israelin kansan erämaan vaelluksesta, kuinka kansa 40 vuotta vaelsi, he pääsivät vapaaksi Egyptistä ja asuivat siellä lehtimajoissa koko tuon 40 vuoden ajan. Eli hyvin hataria mökkiä siellä tehtiin, mutta ne oli purettavia ja siirrettäviä. He vaihtoivat aina paikasta toiseen. Se on myöskin esikuva meidän uskovien tulevasta vapautuksesta, synnin lopullisesta orjuudesta. Ja neljänneksi se on esikuva tulevasta 1000-vuotisesta rauhanvaltakunnasta, jolloin me saadaan iloita siitä, että Herra on tullut maan päälle ja me päästään vapaaksi perkeleen tuomista vaikeuksista ja kiusauksista. Raamattuhan kertoo, että 1000-vuotisen valtakunnan aikana nuorin kuolee 100-vuotiaana ja synnintekijä kuolee 100-vuotiaana, mutta me voimme elää yhtä pitkään kuin siellä paratiisissa aikoinaan. Lehtimäen juhlan katto ja seinät tehtiin olivipuiden ja myrtin ja palmujen oksista ja lehdistä. Nyt juutalaiset on korvanneet sen monet, että he kokoavat tällaisia lulav-kimppuja, joita he sitten vie sinne itkumuurille ja he kumartaa niiden kimppujen kanssa jokaiseen ilman suuntaan, mutta alun perin ne oli rakennusaineiksi tarkoitettu näitä lehtimäjoja varten. Nehemia 8 lukuja 13-18 jakeissa tässä kerrotaan. Nykyään lehtimäjoja rakennetaan kaikesta, mitä vaan käsiin saadaan, eli muoviputkista ja metallista ja laudoista ja päällystetään kalaverkoilla ja ties millä. Israelissa niitä rakennetaan oikeastaan joka paikkaan, puutarhoihin ja talojen katoille. Jotkut tekee jopa jalkakäytäville niitä. Ja liikenne voi olla aika tukkosta siellä lehtimajajuhlan aikaan Israelissa. Parvekkeilla myöskin on nähnyt lehtimajoja ihmisillä. Niin kuin Hannele tuossa mainitti, sen katon piti tradition mukaan olla harva. Eli niin harva, että tähdet näkyi siitä läpi. On joskus sanonut, että se on enemmän kuin 5 tähden hotelli silloin, että siellä on valtavasti tähtiä. Se viittaa myöskin Abrahamin saamaan lupaukseen tulevista jälkeläisistä. Täytyi laskea ne tähdet ja Jumala sanoi, että niin paljon kuin tähtiä on taivaalla, niin paljon sinulla on olevan jälkeläisiä. Hedelmiä kerättiin ruuaksi. Nykyäänhän ne on Israelissa koristeina lehtimäen juhlan aikana, mutta ne oli tarkoitettu ihan ruuaksi. Eli 3 Mooses 23 ja 40. Lehtimäen juhla oli perhejuhla. Silloin kutsuttiin mukaan myöskin ei-israelilaiset, eli pakanat. 5. Mooses 16 luku 13-17 jakeesta, voitte sieltä kotona katsoa.
Pakanat, jotka asuivat Israelissa, kutsuttiin mukaan ja kaikki omat palvelijat, vaikka he eivät olleet juutalaisia. Tämä ei ollut siis vain juutalaisille tarkoitettu juhla, vaan se oli kaikille tarkoitettu, niin kuin siellä sanotaan, Jumalan kohtaamisen aika. Israelilaisilla on usein tällaisia rukoussaaleja, olette varmaan nähneet semmoisia raidallisia saaleja. Ja kun he menee rukoilemaan, usein miehet peittää päänsä sillä saalilla. Ikään kuin hupuksi pään päälle. Ja se kuvaa tällaista Jumalan varjeluksessa olemista. Sekin on eräänlainen suka, silloin tämä rukoussaali. Monasti tuolla, kun juutalaiset järjestää juhlia, isä peittää myöskin omat lapsensa sen sukan alle ja siunaa heitä siinä. Myöskin hääkatos, eli huppa. Onko jollakin suvussa vielä hääkatos olemassa? Ei täällä näy semmoisia. Monella suomalaissuvulla oli aikoinaan ihan samanmoisia kuin Israelissa. Eli hääkatos kuvaa myöskin tätä samanlaista Jumalan huolenpitoa ja varjeluksen majaa. Se on eräänlainen kopio tästä lehtimajasta myöskin. Suomessa tämän hupan nimi on muuten huppu, eli ihan samaa kieltä käytämme. Jeesus sanoi Raamatussa, Jerusalem, Jerusalem, sinä joka tapat profeetat ja kivität ne, jotka ovat sinun tykösi lähetetyt, kuinka usein minä olenkaan tahtonut koota sinun lapsesi, niin kuin kana kokoaa poikansa siipiensä alle, mutta te ette ole tahtonut. Tässä on eräänlainen Jumalan suoja jälleen kyseessä. Matteus 23 luvussa Jeesus näin puhuu. Lehtimäen juhlaa tullaan viettämään myöskin tuhatvuotisessa valtakunnassa. Sakarian 14, sillä 16 jakeesta eteenpäin sanotaan, että Lehtimäen juhlan vietto koskettaa kaikkia kansakuntia. Se ei ole siis vain juutalaisten juhla silloinkaan, vaan se koskettaa kaikkia kansakuntia. Jesaja 56:3-7 sanoo, että ne, jotka pääsevät Jumalan pyhälle vuorelle, heidän täytyy pitää Jumalan liitto ja myöskin sapatti. Mielenkiintoista. Eli sapatin vietto perjantai-illasta lauantaihin palaa myöskin pakanoiden keskelle. Eli tämä katolilainen sunnuntain auringonjumalan palvelimisen päivä vaihtuu takaisin siihen alkuperäiseen lauantaihin. Jesaja 56 luvussa sanotaan siitä. Nyt on ilon juhla ja meillä on lupa riemuita siitä, mitä Herra on meille antanut. Joskus jopa murheenkin keskellä me voidaan katsoa kaikkia sitä hyvää, mitä Jumala on antanut. Vaikka on joitakin epäkohtia elämässä ja ongelmia, niin Jumala on luvannut pitää huolta. Hän on luvannut kantaa meitä, ottaa niin kuin kanaemo sinne siipiensä suojaan. Me saadaan iloita hänen voitostaan Golgatalla. Hän on jo voittanut perkeleen vallat ja asettanut ne julkisen häpeän alaiseksi. Vihollisella ei ole mitään muuta kuin valheen valta jäljellä. Kaikki muu siltä on riisuttu. Se, millä se yrittää peljätellä meitä, oikeastaan vähän niin kuin teatterissa on semmoisia kulisseja, joskus vähän niin kuin tuolla nuo mustat sermit. Mutta ne kun kaadetaan kumoon, me huomataan, että sillä ei ole mitään muuta valtaa jäljellä kuin se valhe, jolla se yrittää meitä joskus hämätä. Hän on todella riisunut kaikki aseet hallituksilta ja valloilta. Tartutaan Jumalan lupauksiin ja iloitaan tänään siitä, että saadaan kuulua hänelle. Hän haluaa ottaa meidät omille käsivarsillensa ja tulla läheisimmäksi ystäväksi meille. Aamen. Tämä meidän juhla ei pääty tänään tähän, vaan kello 14 saamme viettää Sukkot ilojuhlaa, jossa on meidän oma tanssiryhmä Pesora. Sitten Tampereelta tulee Kanfei Ruo-ryhmä ja Ankkuriryhmä Hämeenkydöstä, että olkaa ilman muuta mukana. Ja
kello 17 saamme viettää musiikkijuhlaa, jossa on 3 eri musiikkiryhmää, Betsalel, Esters ja Vaimojen ääni. Oikein lämpimästi tervetuloa näihin, ja nyt keitto odottaa siellä, mutta matka evääksi teille mä luen vielä psalmin 121. Minä nostan silmäni vuoria kohti, mistä tulee minulle apu? Apu minulle tulee Herralta, joka on tehnyt taivaan ja maan. Hän ei salli sinun jalkasi horjua, sinun varjellesi ei torku. Katso hän, joka Israelia varjelee, ei torku eikä nuku. Herra on sinun varjelijasi, Herra on suojaava varjosi sinun oikealla puolellasi. Ei polta sinua aurinko päivällä eikä kuu yöllä. Herra varjelee sinut kaikesta pahasta. Hän varjelee sinun sielusi. Herra varjelee sinun lähtemisesi ja tulemisesi nyt ja iankaikkisesti. Amen. Kiitos Jeesukselle. Kiitos Jeesua. Vain yksi nimi taivaan alla, nimi joka vain voi pelastaa. Korkein on voima ja valta, Jeesua, Jeesus Kristus hän on. On vain yksi nimi taivaan alla, nimi joka vain voi pelastaa. Korkein on voima ja valta, Jeesua, Jeesus Kristus hän on. Jeesua, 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 Jeesua. Nostaanko oikein ylös, ketkä jaksaa? Hän saapuu pilvien päällä, vie uuteen Jerusalemiin. Kärsivällisesti odotamme ystävää, pelastajaa, Herramme, Jeesus. Jeesua, Jeesua, Jeesua. Kärsivällisesti odotamme ystävää, pelastajaa, Herramme. Ja kaikki laulaa. Hän saapuu pilvien päällä, vie uuteen Jerusalemiin. Kärsivällisesti odotamme ystävää, pelastajaa, Herramme, Jeesua, Jeesua, Jeesua.
sinua. Kiitos. Siunataanpa ruoka vielä tässä yhdessä ja sitten ruokailu mennään tuolta oven kautta ja sehän oli vapaaehtoinen maksu. Kiitos Hannelle Lahtiselle, joka juonti äskeisen tilaisuuden myöskin. Käy siunaamaan, käy Jeesus siunaamaan. Sun lapsesi, sun lahjasi, käy Jeesus siunaamaan. Amen.